monet pitää politiikan tosi kaukaisena asiana ja sellaisena niin kuin, taas tämä sama termi valkoisten keski-ikäisten miesten niin kuin, tehtävänä. Eli mun mielestä niistä ongelmista pitäisi puhua erilaisissa tapahtumissa. Musta oli hienoa, että esimerkiksi, mä en tiedä miten muiden niin kuin, yhteisöissä tämä tapahtui, mutta afganistalaisten yhteisössä niin 2019 eduskuntavaalien aikana niin järjestettiin tosi paljon tapahtumia, missä... Vaalipaneeleita vai? Nimenomaan. Joo. Ja just niistä tällaisia tapahtumia, missä kerrottiin vaaleista kaikki perusasiat. Puhuttiin puolueista, miten erilaiset puolueet ajaa tiettyjä asioita. Ja sen myötä ihmiset ymmärsivät niin kuin puolueista enemmän siitä, että mitä asioita puolueet ajaa. Ja tiesi, että okei, näillä vaaleilla on oikeasti paljon merkitystä. Mun nimi on Muttaki Khan ja sä katot Khan Vision podcastia, jossa me jaetaan mielenkiintoisia tarinoita ja erilaisia näkökulmia. Tänään meillä on vieraana Zahra Karimi. Zahra ei ole pelkästään politiikko. Zahra on nuori 17-vuotias, joka haluaa vaikuttaa ja tehdä maailmasta paremman paikan. Meillä on ainutlaatuinen mahdollisuus kuunnella ja oppia Zahrasta kulissien takaa ja millaisia ajatuksia hänellä on. Jää ihmeessä kuuntelemaan, jos sua kiinnostaa. Boom! Zahra Karimi, tervetuloa Khan Visioniin. Tosiaan me ollaan yritetty saada tätä hommaa niin kuin rullaamaan, että yritetty saada sua Khan Visioniin monta kertaa. Aina tullut jotain, yeah. Koronakin ehti tulla tähän väliin. Mutta me tosiaan tavattiin Tubeconissa. Joo. Yeah. Tubecon 2019, vitsi, siitä on niin paljon aikaa. Mut siis siellä me ensimmäisen kerran tavattiin, mä pääsin sun vlogiin ja se oli pitkä päivä, mutta täynnä kaikkia seikkailuja. Joo, ja mä olin tosi innostunut siitä, tai siis mä olin tosi inspiroitunut, kun mä sain tietää, kuka sä oot, ja tutustuin suhun enemmän siinä. Ja sä olit niin aktiivinen, sä olit juontajana siellä. Mitä sä juonsit siellä? Siis mut pyydettiin Tubeconin juontajaksi. Mä oon juontanut siellä pari, niin kun, mä oon ollut Tubeconissa monta kertaa, niin sitten taas se on vaan jatkunut, että mua ollaan pyydetty sinne juontamaan. Ja mä juonsin ja haastattelin tällaista tarinoiden lavaa, missä tubettajat tuli kertomaan niin kuin, omista tarinoistaan ja unelmistaan. Ja sitten siellä ne fanit sai sitten kysyä kans kysymyksiä omilta idoleilta. Et se oli tosi mielenkiintoinen. Miten sä päädyit Tubeconiin? Tai silleen, tubetat sä, tai mikä tää yhteys on tässä? Siis me ollaan itse asiassa sanottu, että mun pitäisi alkaa tubettaa. Ja tavallaan, että niin kuin, ihmiset haluaa, tosi monet on sanonut, että me haluaisi tietää, millaista sun yksityinen elämä on, koska se, mitä mulla näkyy julkisuudessa, on se, että mä juonnan tilaisuuksia tai on paneelissa puhumassa. Mutta jotenkin se ei vaan tunnu multa, se tubettaminen. Haluatko pitää sun yksityisen elämän niin kuin yksityisempänä? Siis musta tuntuu joo, että mähän en ole niin kuin näyttänyt, että ketä mun sisarukset on tai mun vanhemmat. Ihan fiksuu. Joo, että mä oon pitänyt ne niin kuin, kaukana julkisuudesta. Mutta siis se, mitä mä päädyin Tubeconiin, niin mä olin monta vuotta aina ollut siellä ja sitten tää Tubeconiin niin kun yksi järjestäjistä, me olin hänen kanssaan yhden projektin kautta tuolla Gentissä, Belgiassa. Niin sitten siellä hän niin kun näki meidät ja oli silleen, että vitsi, te olette kivoja nuoria, mä haluan teidät juontamaan Tubeconiin. Ja sitten me päädyttiin juontamaan Tubeconiin ja sitten se on vaan jatkunut, että se on ollut sellainen tapa, joka vuosittain on mennyt sinne juontamaan, paitsi nyt tänä vuonna 2020 tuli tämä COVID-19. Tämä on tosi sääli tämä koronatilanne, mutta sä oot päässyt kuitenkin juontaa eri paikkoja. Paikka, missä mä oon bongannut sut, on Ylellä. Ja tämän koronan just yhteydessä sua näkyy enemmän ja enemmän Ylellä. Kerro vähän siitä, että miten sä päädyit sinne ja millaista se on ollut? Joo, siis mähän oon tehnyt Ylelle paljon tällaisia artikkeleita ja sitten tällaisia niin kuin inserttejä. Justiinsa 2019 vaalien alla mä tein tällaisen eduskuntavaaleista tällaisen insertin sinne A-studioon ja sitten olen tehnyt esimerkiksi MTVlle kanssa Huomenta Suomeen pari inserttiä, niin sitten tavallaan he tunsivat mut ja tavallaan ehkä
koska mulla on tää persian kielen taito, mitä puhutaan just niissä Iranissa, Afganistanissa ja Tajikistanissa ja muissakin maissa. Mm. Niin sitten mua tavallaan pyydettiin juontamaan korona-uutisia myös persian kielellä. Ja se alushan se vähän oli sellainen shokki. Mä olin sellainen, että vitsit, meinkö vai en? Koska mä en tiedä, onko mun persian kielen taito niin hyvä. Siis mä osaan lukea ja kirjoittaa ja niin kuin osaan. Mutta se on eri asia, jos sitä käyttää päivittäin sellaista tietynlaista kieltä, semmoista tosi et esim, niin kun virallista kieltä. Et sä et kuitenkaan puhu sun vanhempien kanssa silleen, että moi, tai kirjakieltä. Joo, nimenomaan. Niin. Ja sit jopa niin kun suomen kielen taidossa, kun katsotaan, niin eihän se ole sama asia kuin mitä uutisankurit puhuu 10 uutisissa. Sehän on tosi erilaista se niin kun puhekieli ja arkikieli. Niin sitten vähän jännitti, mutta sitten mä päädyin sinne ja sitten vaan jatkuu ja mä olin sitten uutisankkurina Ylellä 17-vuotiaana. Ei, se näytti tosi hyvältä sieltä ja mun mielestä se näytti, tai silleen niin kuin, miten tämän sanois? En mä mitenkään huomannut, että oli ekaa kertaa, että se meni mun mielestä tosi hyvin ja tosi kiva nähdä niin kuin tuttu naama sieltä. Joo, ja sä näytät paljon aikuisemmalta kuin mitä sä oikeasti oot. Kiitos, kaikki sanat on saman. Se varmaan johtuu myös siitä, että sä oot niin aktiivinen monessa asiassa ja sitten että tosiaan, saanko mä sanoa sun iän? Joo, 17. Eli 17V, ja on tehnyt varmaan enemmän kuin mitä mä oon tehnyt mun elämässä. Mistä tää lähti? Miten sä päädyit ylipäätänsä tällaiseen tietynlaiseen aikuisten maailmaan, tai tämmöiseen aktivistimaailmaan? Joo, no siis mä oon syntynyt Iranissa, mun siis juuret on Afganistanissa, mutta sitten sisällissotaa paeteen mun perhe joutuu pakenemaan sisällissotaa Iraniin. Ne asui siellä noin 3 vuotta ja yhdessä vaiheessa synnyin minä. Niin sitten kun mä olin vuoden ikäinen, niin me saatiin YK:n kautta turvapaikka Suomesta. Ja vuoden ikäisenä me muutettiin tänne Suomeen. Aloitettiin uusi elämä, tai mun perhe aloitti mullahan niinku, mä aloitin mun normaalin elämän täällä. Sä jatkoit sun normaalielämää. Joo, mä olin sellainen pieni lapsi. Sitten tavallaan meillä kotona niin aina ollaan puhuttu politiikasta ja erityisesti niin kansainvälisestä politiikasta ja Afganistanin politiikasta mun iskän kautta, niin mä tiesin tavallaan aina, että mitä tarkoittaa yhteiskunta, mitä tarkoittaa, miten yhteiskunta pyörii, mitä on niin presidenttihallitus. Mä tiesin nämä perusasiat politiikasta, mutta mä en ikinä niin kuin, se oli vaan sellainen niin kuin pieni osa mun elämää. Se ei niinku mitenkään vaikuttanut mun toimintaan tai muuhun, mutta sit vähitellen mä olin kiinnostumaan ihmisoikeuksista ja journalismista. Mä pidin juontamisesta, mut pyydettiin koulussa juontamaan, ja sit sitä kautta joku tapas mut, ja oli silleen, että hei, haluatko tulla eduskuntaan tällaiselle vierailulle, ja sit siellä mä tapasin kansanedustajia. Sit se vaan jatko, sit mut pyydettiin Suomi-areenaan, ja Suomi-areenassa oli muita toimittajia, jotka oli silleen, että hei, meillä on tällainen tapahtuma, haluatko tulla juontaa. Et nyt se on vaan niinku koko ajan jatkunut, että joku on nähnyt mut ja paikasta toiseen, että nykyään tulee koko ajan sähköpostiin niinku keikkapyyntejä, että haluaisitko sä tulla juontamaan. Mutta siis, tosi hyvä, ja sä oot tosi hyvä siinä hommassa. Kiitos. Ja siis se vaan niinku alkoi siitä, että tapahtui nämä opintoleikkaukset Sipilän hallituksen alussa, niin se erityisesti opiskelijana se silloin tuntui tosi väärältä, ja päädyin mielenosoituksiin, ja sitten mut vaan nähtiin aina kaikissa mielenosoituksissa huudattamassa ja juontamassa, että hienoin mielenosoitus, missä mä oon ollut. Siis ne kaikkihan on hienoja ja hyvän asian puolella, mutta hienoin ja merkittävin mielenosoitus, mitä mä sain olla juontamassa ja huudattamassa, oli Black Lives Matter Suomen. Joo, mä näin siellä, mä olin, ei vitsi, sä oot tuolla. Se oli tosi kyllä hieno kokemus, ja vitsi se niin, kuin niin lyhyellä ajalla, 3 päivässä noin iso miekkari. Se oli aivan uskomaton, koska yleensä tällaisia isoja miekkareita niin kuin tehdään, suunnitellaan tyyliin vuosi, koska siinä se markkinointi ja kaikki niin kuin budjetit ja muut pitää ottaa huomioon. Mutta siinä meillähän oli vaan the power of social media, että nuoret vaan jakoi sitä mielenosoitusta ja yhtäkkiä sen tuli yli 3000 ihmistä. Mä veikkaan, että siihen myös vaikutti se, että koronan takia kaikki festarit ja tällaiset oli kiinni. Siellä oli semmoinen vähän festarimeininki, että jengi meni vaan, että okei, kerrankin päästään ulos, kerrankin päästään nähdä kavereita. Et se oli tosi hienoa. Mä olin siellä jossain joukossa ja se tuntui hyvältä. Miten niin kuin henkilökohtaisesti mun mielestä tuntui hyvältä, että näin niin paljon ihmisiä, jotka on periaatteessa
people of color tai yeah. niin kuin meidän asialla. Miten sä otit sen, miten toi vaikutti sun fiilarit niin sanotusti siis, tosta? Se oli oikeasti uskomaton. Ja tavallaan se yhteisöllisyys, mitä siellä näkyy. Siis mähän olin siellä ylhäällä ja mähän näin, mitä niin kuin jengi teki siellä alhaalla siellä torilla. Se oli niin hienoa nähdä, että niin kuin ihmiset jakoi toisilleen tota käsidesiä ja niin kuin jättiin maskeja ja kaikki piti toisestaan huolta ja kaikki oli niin kuin saman niin kuin asian äärellä ja tavallaan kaikki oli saman niin kuin, nimenomaan aatteen puolella ja halusi edistää niin kuin samaa asiaa ja puhua näistä vääryksistä, mitä erityisesti rodullistetut kokee eri puolilla maailmaa ja jopa Suomessa. Ja me haluttiin nimenomaan tuoda myös sitä esille, että okei, George Floyd, totta kai niin kuin, USA siellä, niin kuin, the people of color, niillä on tosi paljon vääryksiä, niillä ei ole samanlaisia etuoikeuksia, mitä muilla on, niin me haluttiin tuoda se kanssa niin kuin Suomen näkökulmalta tuoda esille, että vaikka Suomea pidetään tosin tällaisena tasa-arvon kärkimaana, mutta silti täällähän on aivan älyttömän paljon rasismia rakenteissa. Ja tavallaan kun me katsotaan nyt esim. Päätöksentekoa tai mediaa, siellä on vaan tietyn värisiä ihmisiä. Että mun näköisiä ihmisiä ei paljon näy ja sen takia me haluttiin tuoda sitä kanssa esille. Mitkä olisi sellaiset, mikä niinku ehkä, miten se näkyy kaikista eniten, tai se, miten mä muotoilisin tämän asian? Rasismia. Niin, tai siis, että jos olisi yksi asia, mikä on niinku pahin tai isoin tekijä siinä, miten sä, niinku, mikä on sun mielessä se yksi asia, mikä on pahin, ja millaisen ratkaisun sä ehkä ehdottaisit sellaiseen? No, mä ottaisin yhden konkreettisen esimerkin työmarkkinoilla tapahtuvaa. Rasismi. Eli sen perusteella, että sun nimi on Mohammed Abdi, niin sua ei oteta haastatteluun, vaikka sä olisit yhtä pätevä kuin Mikko Lehtinen. Eli toi on yksi niin kun, iso ongelma niin kun, Suomessa ja yksi yhteiskunnan isoimmista epäkohdista. Ja se, miten sitä pystytään edistämään, että tällaisia niin kun, vääryksiä ja ongelmia ei olisi ja ne ei kasvaisi isommaksi, niin esimerkiksi Vasemmistoliiton kaupunginvaltuutettu Sultan Said Ahmed teki tällaisen hienon aloitteen kuin anonyymi rekry, jossa se nimi ei näy, vaan se tiedot ja taidot, mitä sillä henkilöllä on osaaminen, niin ne näkyy siinä CV:ssä ja sen perusteella sit ottaa haastattelu. Mutta sitten tässä on taas se ongelma, että siellä haastattelussa, kun sinne tulee se Mohammed Abdi ja Mikko Lehtinen, niin siinäkin on paljon vaikutuksia, että mieluummin otetaan se Mikko Lehtinen. Tuossa voi ehkä vaikuttaa moni asia. Mä muistan silloin, kun mä opiskelin ammattikorkeakoulussa ja sitten meillä oli sellaisia vähän niin kuin viikoittaisia, vähän niin kuin aamuavaus, mutta sinne tulee niin kuin Microsoftilta tai tälleen. Mä opiskelin tekniikkaa. Sinne tuli erilaisia tyyppejä kertoa niin kuin erilaisia tips and tricks, mitä kannattaa tehdä, mihin kannattaa panostaa ja niin edelleen. Ja sitten yksi niistä aiheista oli työllistyminen ja miten niin kuin valmistautuu työpaikan hakemiseen ja niin edelleen. Tai mitkä on ne asiat, mitä niin kuin eri firmat katsoo. Siinä niin kuin, kun haastattelee ja niin edelleen. Niin sitten yksi tämmöinen henkilö sanoi, mun mielestä se oli tyyli niin kuin jossain isossa, tyyli Microsoftin kaltaisessa firmassa, ja se sanoi silleen, että kun me halutaan joku meidän tiimiin, me ei vaan katsota sitä osaamista, me katsotaan myös siitä, että onko tämä sellainen kaveri, jonka kanssa me pystytään hengaa. Tulla toimeen. Ja, niin, tulla toimeen, että onko tämä sellainen äijä, jonka kanssa mä menisin niin kuin baariin ottaa pari bissejä. Kumpikaan meistä ei juo. Joten se myös vaikeuttaa siinä, koska niin kuin sosiaalisuus tai sosiaalistuminen suomalaisessa yhteiskunnassa tai niin kuin semmoinen kanta suomalainen, niin alkoholi on yksi osa sitä. Mä en nyt sano, että se on vaan sitä, sä et juo, no me ei voida olla kavereita, me ei voida hengailla, mutta se, että jos on vaikka se valkoinen henkilö siinä rekryymässä ja sitten huomaa, vaikka se olisi niin kuin suomalainen, unohdetaan koko rotu, mutta huomaa, että tämä ei ole ehkä sellainen niin kuin sosiaalisin kaveri, tai me ei nähdä, että tämä niinku sopii meidän tiimiin, yhteishenkeen ja tälleen, ja sitten jättää ottamatta tätä henkilöä, olkoon se niinku musta tai valkoinen, mutta jos tässä tapauksessa on nyt musta, jonka se jättää ottamatta, niin onko se silloin väärin? Tai tiedätkö, mitä meinaan? Tuo asia on niin monimutkikas,
Ja mä en mitenkään, niin kuin, tai silleen, että vaikka mä itse olen niin kuin people of color ja mun mielestä niin kuin tasa-arvo ja tällaiset asiat on tosi tärkeitä asioita, mutta sitten niin kuin mä myös ymmärrän sen toisen puolen. Että en mä voi, jos mulla on firma ja sitten joku pakottaa mut ottaa jonkun tumman ihan se, joka ei ehkä tule toimeen mun tiimin kanssa, mutta mä oon silleen, no mun on nyt pakko, koska jos mä en tee, niin mä teen rakenteellista rasismia. Yeah. Jollain saattaa olla tollainen paine. Yeah. Niin miten sä erotat, tai miten tossa pystyy erottaa, tai mitä sun ajatuksia tästä asiasta ylipäätänsä? Yeah. Siis tämähän on, tämä työmarkkinoilla tapahtuva syrjintä, sehän alkoi siitä, tai siitä ollaan puhuttu, mutta siitä, se vahvistui silloin, kun tätä noin Helsingin yliopistossa tällainen tutkija teki tästä, mä nyt muista hänen nimeä, mutta... Oliko se just Euroopan rasistisin maa on ja, Suomi tai joku tämmöinen, ainakin sellainen artikkeli. Joo, oli. Siis se liittyi siihen, mutta siis tällainen tutkija oli tehnyt, niin kuin, lähettänyt noin 100 hakemusta eri firmoihin, ja... Ei ollut saanut niin kuin kahdella nimellä, ja niin kuin sillä sen omalla nimellä niin hän sai aivan murto-osan niin kuin pyynnöistä haastatteluihin. Mm. Että tavallaan tämä on niin kuin tutkittua asiaa, että sen nimi vaikuttaa aivan älyttömän paljon siihen, että ottaako tämä työnantaja mieluummin Mohamed Abdin vai Mikko Lehtisen. Ja tavallaan sen myötä ihmiset on, erityisesti minä ja mun niin kuin muut aktivistiystävät, ollaan, niin kuin otettu tää, ollaan tuotu tämä esille nimenomaan näiden tutkimusten myötä, mitä niin kuin ollaan näytetty ihmisille, että tämä on oikeasti iso ongelma. Että jos olisi tollainen tapaus, niin... Se ei kuulu sitten ihan siihen rasismi-juttuun, vai kuuluisiko? No siis mun mielestä eihän niinku ihmiset nyt siinä heti ensin vaikuta, totta kai ensin vaikuttaa niin paljon, mutta mun mielestä meidän ihmisten ei pitäisi niinku siinä alussa heti miettiä, että onko tämä nyt millainen ihminen, että tuleeko tämä toimeen. Että mieluummin otetaan se töihin ja sitten niinku, jos hän on sellainen, että myöhästelee tai muita ongelmia näkyy, sitten vaan irtisanotaan ja lakien mukaan kerrotaan, että hei, sulla on tällaisia ongelmia. Ja tällaisia niin kuin, kohtia sun työnteossa, ja sen takia me nyt joudutaan irtisanoa sua. Siinä ei ole mitään niin kuin, väärää, mutta toi, että niin kuin, ensivaikutelman perusteella aletaan niin kuin, ajatella, että okei, tähän ei kuulu joukkoomme, on väärin. Niin, mutta mä ymmärrän, koska me ihmiset ollaan, siis ensivaikutelma vaikuttaa niin paljon. Se, että mä näytän nyt tällaisen tosi niin kuin typical nuorelta. Kun taas se, että mä olisin täällä nyt jakku päällä ja istuisin näin, niin ihmiset pitäis mua niin kuin paljon sellaisena korkeakoulutettu joku niin kuin A-studian juontaja. Että kyllä ensivaikutelma vaikuttaa paljon, mutta siihen pitäisi jotenkin tuoda tällaisia aloitteita, jossa sitä niin kuin pystytään kitkeä sitä ongelmaa. Toinen asia, mikä tuli mieleen tuossa on, että sanotaan joku firma ja sitten tämä henkilö, joka rekryy tai päättää siitä, että kenet valitaan siihen tiettyyn asemaan, niin sillä on monta asiallista asioita ja sitten yksi niistä on niin kuin rekry. Ja sitten se haluaisi hoitaa sen silleen, rekry on myös tosi haastava tai vaikea päätös tehdä, koska siinä sä joudut miettimään, että okei, jos mä otan vaikka jonkun viikoksi ja sitten joudun irtisanoa, siinä menee aikaa ja rahaa. Ja sitten ehkä jotkut ihmiset, mä en sano kaikki, mutta jotkut ihmiset on silleen, että okei, nyt tuossa on niin kuin 5 suomalaista nimeä ja 3 maahanmuuttajanimeä. No mä otan tuosta vaan nyt 5 suomalaista nimeä, koska hyvin todennäköisesti ne osaa kieltä, tehdään oletuksia. Joo. Ja tämähän on se yksi ongelma nimenomaan siinä. Ei jakseta nähdä pikkasen vaivaa siinä. Niin. Että ajatellaan vaikka tämä... Halutaan päästä helposti, nopeasti. Niin. Nimenomaan. Vaikka esim. Muttakikaan on tavallaan syntynyt täällä ja elänyt koko elämänsä täällä, osaa suomea täydellisesti, mutta silti sun nimen perusteella on sellainen ennakkoluulo, että okei, hän on niin kuin... niinku tullut vasta Suomeen ja hänellä ei ole mitään niin kuin, suomen kielen taitoa. Ja se ei ole edes sillä, että on, niin kuin, miten me ollaan tultu Suomeen, että me ollaan oltu tosi nuoria. Et 2015 jälkeen, kun tuli turvapaikanhakijoita Suomeen, niin mä tunnen niin kuin, suurin osa heistä, kenen kanssa mä oon ollut tekemisissä ja ollut niin kuin, tulkkaamassa ja auttaamassa, niin suurin osa heistä osaa suomen kieltä kiitettävästi. Ja niillä kaikilla on niinku Turun murre, toisella on joku hämäläismurre. Ne on niinku oppinut sen suomen kielen niin hyvin, että se ei edes ole senkin perusteella, että
että niin kun hän on tullut, niin kun hän on asunut Suomessa 5 vuotta, niin hän ei missään nimessä osaa suomea. Olisiko se näin, että mistä sä puhut enemmän on se, että jos pelkästään nimellä jo filtteröidään, nimen perusteella ei anneta edes mahdollisuutta, että se pääsisi niinku siihen haastattelutilanteeseen. Ja se varmasti vaikuttaa niinku isoon osaan. Mm. Ja sitten niinku, ja toi on ehkä siitä, mistä niinku Suldan, tai minkä takia Suldan toi. Ei sen takia, että okei, sun on nyt pakko ottaa toi maahanmuuttaja, vaikka vaan se olisi pätevä. Osaaminen edellä. Mm. Että tavallaan tuossa anonyymirekryssä ideana on se, että osaaminen edellä. Ja tässä, missä mäkin puhun, niin osaaminen edellä. Mm. Jälleen kerran. Että ei sille, että nimen perusteella tai ulkonäön perusteella ajatellaan, että okei, hän on pätevä ja hän ei ole. Vaan katsotaan osaamista, katsotaan koulutustasoa, katsotaan sitä, että kuka on oikeasti sen osaamisen perusteella hyvä meidän työpaikkaan. Mm. Eikä sen perusteella, että okei, hän on Mohamed Abdi, niin mä en ota häntä, koska hän ei todennäköisesti osaa puhua edes suomen kieltä. Mm. Ja nähdään ehkä vaivaa siihen, koska se vaikuttaa niin paljon moneen asioihin. Mitä enemmän me saadaan niin kuin värikkäitä ihmisiä sinne, niin sitä enemmän myös niin kuin nuoret osaa tai lapset uskaltaa unelmoida nimenomaan sen perusteella. Et esim. Päätöksenteko, me nähdään, että siellä on vaan valkoisia keski-ikäisiä miehiä päättämässä asioista. Ne on ollut yli 20 vuotta siellä toimimassa. Meidän näköisiä ihmisiä ei paljon näy, vaikka Helsinki on aivan älyttömän monikielinen, moninainen ja monen näköinen kaupunki. Mutta meidän näköisiä ihmisiä, meidän tasoisia ihmisiä ei ole siellä puhumassa. Siellä on suurimmaksi osaksi korkeasti koulutettuja yrittäjiä, valkoisia, keski-ikäisiä miehiä päättämässä meidän asioista. Mm. Ja tämähän, se ongelmahan on siinä, että sit, kun sitä päätöksentekoa tehdään, niin siinä ei olla huomioitu näitä vähemmistöjä ja vähemmistöryhmiä. Et sama asia, kun katsotaan vaikkapa jotain, mitä mä sanoisin, jotain niin kuin ongelmia, mitä ihmiset, joilla on kommunikaatio-ongelmia tai muita, jotka ei pärjää edes arkipäivän niin kuin asioissa jossain julkisissa tiloissa, niin syy, mikä siinä on taas se, että sitä on ollut tekemässä vaan niin kuin sellaiset ihmiset, joilla ei ole ollut mitään, niin kuin, mitään niin kuin kommunikaatio-ongelmia insightia tai mitään muita tällaisia. Et siinä ei olla otettu huomioon, kun taas jos siinä ryhmässä olisi ollut edustaja jostain järjestöstä tai joku sellainen sen niin kuin ongelman tai vian tavallaan haasteen nimenomaan niin edustaja puhumassa, niin siinä oltaisiin otettu huomaan myös ihmiset, joilla on kommunikaatio-ongelmia tai muita. Eli joku, joka on ollut siinä yhteisössä tai ymmärtää, että mitkä ne haasteet on sieltä niin kuin yhteisön sisältä eikä ulkoa päin. Nimenomaan. Silloin nehän niin kuin huomioi kaikki. Ja saadaan tehokkaampia ratkaisuja. Exactly. Ihan sanoo, mikä se ongelma tässä on. Nimenomaan. Mutta entäs, miten se, että jos joku on, mitä tämän sanoisi, joku vaikka kuuluu johonkin tiettyyn, tai siis tosta äänestyksestä, että se on kuitenkin demokratia ja ihmiset saa kuitenkin vapaasti äänestää. Jos ne haluaa sen keski-ikäisen äijän sinne, niin onko se sitten rasismin teko? Tai en mä silleen, niin kuin, mä vähän kärjistän tässä asiaa, mutta jos joku nyt, mä ajattelen vaan niin kuin englannissa sanoo play devil's advocate, että onko se sitten rasistista, jos joku äänestää valkoisen keski-ikäisen miehen sinne? Ja, niin. Siis ei missään nimessä, mutta ongelma tavallaan on se, että et mun näköisiä ihmisiä, meidän näköisiä ihmisiä ei ole ehdolla. Ihmiset ei, meidän niin kuin näistä ongelmista ei paljon puhuta. Et mun mielestä, kun näistä ongelmista puhutaan, niitä tuodaan esille ja niitä ehdokkaita on paljon, niillä on osaamista, niillä on ymmärrystä asioista, niin sen perusteella ihmiset niin kuin osaa valita tietynlaisen, kun taas se, että siellä on vaan niitä keski-ikäisiä yrittäjiä, valkoisia miehiä, niin ja eikä muita, niin ketä sä äänestät? Sun pitää äänestää jo joku niistä. Mm. Että me tarvitaan mahdollisimman paljon niin kun eikö sitä ole lisääntynyt eri nytten lähiaikoina? Joo, onneksi. Joo. Mutta sitä niin kun tarvitaan lisää. Että esim. Me ei hirveästi näy päätöksenteossa ihmisiä, joilla on vaan esim. Ammattikoulutus. Tai ihmisiä, jotka tulee vähätuloisesta perheestä. Että siellä suurin osa niistä, joita on niin kun, jotka on päättämässä meidän asioista, ne on yrittäjiä,
korkeasti koulutettuja valkoisia miehiä, joilla niin kuin suku on tehnyt yritystä tai jotain. Mm. Et tulee tosi niin kuin korkealuokkaisista perheistä. Mutta voikohan siihen johtua myös se, että jos mä oon niinku vähän tuloinen ja joka päivä mä joudun miettimään siitä, että miten mä saan just sen leivän pöytään niin sanotusti, tai miten mä pärjään ensi kuussa, niin silloin mulla ei hirveästi niinku aikaa tai kapasiteettia antaa takaisin yhteiskunnalle, kun mä yritän vaan niinku selviytyä tässä. Mm. Ja sitten ne ihmiset, jotka taas voi paremmin, niin ne on silleen, että hei, mun ei tarvi miettiä, missä mä elän ja häiritäänkö mut pois ja saaks mun lapset niinku ruokaa. Niin mulla on tätä aikaa. No okei, mä mietin vähän sen yhteiskunnasta, että mitä tähän voisi parantaa. Voisiko toi olla niinku merkitystä siihen? Siis sehän, toihan on niinku tutkittu asia, että toi vaikuttaa, että suurin osa äänestäjistä on korkeasti koulutettuja ihmisiä ja hyvätuloisia ihmisiä. Et mun mielestä, niin kun me katsotaan USAa, niin politiikka ja vaaleja, niin siellähän niin kun kans on äänestämässä sellaiset korkeasti koulutetut ihmiset, koska siellä edustaa vaan niitä tietynlaisia ihmisiä, niin henkilöt, jotka tulee matalaa niin kun luokkaisista perheistä, niin, tai matala tulosista. Niin, tulosista nimenomaan perheistä, niin siinä tilanteessa sä et näe ketään sun kaltaisista ihmisistä puhumassa siellä. Se pidetään tosi kaukaisena asiana. Näin ollen niitä ehdokkaita, samankaltaisia ehdokkaita pitää olla, jonka kanssa pystyy samaistumaan, jonka myötä tietää, että okei, mun ääni tulee kuulumaan siellä. Ja niitä pitää saada niin kun aktiivisiksi äänestäjiksi puhumalla näistä ongelmista, että hei, että jos sä et äänestä sun kaltaista ihmistä tai ihmistä, joka on sun mielestä niin kuin hyvä poliitikko tekemään päätöksiä sun puolesta, niin sitten siellä oikeasti on tekemässä vaan niitä valkoisia keski-ikäisiä miehiä. Ja sun ääni on poissa sieltä ja tavallaan ne päätökset, jotka sit tulee voimaan, niin on sulta pois, koska sit sulle tulee taas niitä ongelmia, jonka kautta sun pitää niin kuin selviytyä elämästä, koska sun ääni ei kuulunut siellä ja sun niin kuin elämäntilannetta ei huomioitu. Tuli vaan mieleen noista keski-ikäisistä valkoisista miehistä. Miten se menee? Keski-ikäinen heterovalkoinen mies. Se on semmoinen, mitä tosi usein käytetään niin kuin vihervassareissa. Mä oon ollut tuolla Özberkan ja Mahadurassa, niin sitten ne käyttää myös tuota termiä. Se on aika huvittava. Mutta mä mietin vaan silleen, että se on ehkä myös osittain, sanoisit sä myös, että se on osittain myös meidän vika, me jotka äänestetään, niin kuin, jos mä kuulun siihen kategoriaan, jos mä haluan itse niin kuin mun kaltaisia ihmisiä, jotka ymmärtää mun taustoja, mistä mä tuun, niin eikö se ole munkin velvollisuus itteni kohtaan, että mä myös äänestän, ja sehän on just se haaste siinä, että alhaisemmat tuloluokat, ei silleen, että mulla ei rahaa, mulla on tosi paljon rahaa, no ei, mutta siis pointtina vaan silleen, että myös ne niin kuin maahanmuuttajataustaiset tai jotka tulee lähiöstä tai tällaiset, niin niiden pitäisi äänestää enemmän. Ootko miettinyt, että miten me saataisiin enemmän sellaisia äänestäjiä aktivoitumaan? Mä itse asiassa luin sellaista, mä oon itse nyt nuorisoalalla ja sitten luin nuorista, jotka niin kuin, ei äänestä ja miksei äänestä. Ja ne saattaa olla tosi poliittisesti niin kuin, aktiivisia silleen, että puhuu ympäristöasioista ja tasa-arvosta, mutta sitten ei välttämättä tule ihan sinne äänestyskoppiin asti ja kirjoita sen äänen siihen. Ja miten ootko sä niin kuin, miettinyt, että miten me saataisiin tällaisia ihmisiä äänestämään? Tämä olisi mullekin mielenkiintoinen. Toi on kans hyvä kysymys, ja mä en ehkä menisi syyttää niitä ihmisiä, nimittäin monet pitää politiikan tosi kaukaisena asiana ja sellaisena niin kuin, taas tämä sama termi valkoisten keski-ikäisten miesten niin kuin, tehtävänä. Eli mun mielestä niistä ongelmista pitäisi puhua erilaisissa tapahtumissa. Musta oli hienoa, että esimerkiksi, mä en tiedä miten muiden niin kuin, yhteisöissä tämä tapahtui, mutta afganistalaisten yhteisössä niin 2019 eduskuntavaalien aikana niin järjestettiin tosi paljon tapahtumia, missä vaalipaneeleita vai? Nimenomaan. Joo. Ja just niistä tällaisia tapahtumia, missä kerrottiin vaaleista kaikki perusasiat, puhuttiin puolueista, miten erilaiset puolueet ajaa tiettyjä asioita, ja sen myötä ihmiset ymmärsivät niin kuin
puolueista enemmän, siitä, että mitä asioita puolueet ajaa, ja tiesi, että okei, näillä vaaleilla on oikeastaan paljon merkitystä, ja mun pitäisi käyttää mun ääntä. Et mä mieluummin niin kun, toisin niin kun, tällaisia tapahtumia enemmän. Siis ei vaan niin kuin ihmisille, jotka tulee erilaisista taustoista, vaan ihan suomalaisille, niin kuin kaikille suomalaisille. No matter, onko sä valkoinen, tumma, keltainen, muslimi, kristitty, juutalainen, niin kuin kaikille suomalaisille, nuorille ja muutenkin kaikille niin kuin, eri tasojen ihmisien niin kuin, yhteisöjen sisällä puhuisin näistä asioista ja kertoisin, että miksi on tärkeää, että sä, niin kuin, ja miksi justiinsa sillä yhdellä äänellä on aivan älyttömän paljon merkitystä, koska esimerkiksi jos me tuodaan Ozanin keissi, sen eduskuntavaalit, niin sehän niin kuin pääsi eduskuntaan sille, että sillä oli noin 30 ääntä enemmän kuin sillä toisella ehdokkaalla. Et se oli just ja just siinä niin kuin rajalla, että hän pääsi. Et jokaisella äänellä on oikeasti merkitys ja pitäisi kertoa siitä, että miksi niin kuin, miksi on tärkeää, että sun kaltaisia ihmisiä on päättämässä siellä? Mä mietin silleen, että kuitenkin niin kuin monissa yhteisöissä, varsinkin niin kuin afgaaniyhteisössä tai semmoisissa pienemmissä yhteisöissä, niin toi on järjestettävissä. Siinä on monta niin kuin syytä, miksi minä afganistanilaisena menisin tuohon tapahtumaan. Yksi, kaikki mun kaverit käy siellä, siellä annetaan ruokaa, hyvää ruokaa, ja sitten että pääsee niin kuin oikeasti näkee face to face näitä henkilöitä. Mutta sitten tota, niinku Suomessakin järjestetään vaalipaneeleita, mutta ne tapahtuu yleensä niinku telkkarissa, netissä. Tai A-studiossa. Joo, jossain tosi kaukana. Joo. Se on ihan eri asia, että kun pääsee näkemään sen henkilön, ja mulla on oikeasti vaikutus ottaa mikkiä ja kysyä jotain asioita siltä suoraan. Nimenomaan. Tai jos sä et niinku uskalla siinä kaikkien ihmisten edessä kysyä, niin sä voit silleen lähettää kirje tai sellaisen lapun. Nimenomaan, tai sen tapahtuman jälkeen niinku yksityisesti mennä kysyä siltä, että hei, mitä mieltä sä oot ilmastonmuutoksesta tai koulutuksesta tai muusta. Että kyllä se niin kuin läsnäolo on tärkeää. Mutta olisi tosi kiva, niin kuin, jos koronan jälkeen niin, pystyttäisiin tehdä tällaisia live-tapahtumia, mitkä myös pistettäisiin niin kuin, telkkariin, mutta sitten kansalaisilla olisi mahdollisuus jossain Kampin torilla tyyliin. Ja sitten just niin se tämä korona. Että mä en tiedä millaista kampanjointia me tullaan näkemään, että onko se sellaista tavallista, mihin me ollaan totuttu, että tehdään katukampanjointia, on näitä perus TV-juttuja, vai muuttuuko se koko kampanjointi someen? Et pitää miettiä, minne tämä maailma on menossa. Joo, siis mua niinku ehkä huolestuttaa myös, että milloin tämä korona niinku oikeasti loppuu, silleen, että vai okei, loppuuko koskaan? No kyllähän se loppuu jossain vaiheessa. Me opitaan elää senkaan paremmin, oikeastaan. Mutta sitten, tiedätkö, se ei ole silleen, niin kuin, että sanotaan, kun on sota, ja sitten on se päivä, milloin se sotiminen loppuu. Sitten pikkuhiljaa ihmiset alkaa tulla normaaliin. Jengi uskaltaa avaa niiden koulut ja kaupat, ja sitten yhtäkkiä ihmiset alkaa tehdä. Mutta miten se toi korona, tiedätkö, että sitten kun sanotaan, että vaikka 2 kuukauden päästä, tai nyt hypoteettisesti loppuu se, niin eihän se ole silleen, että kaikki palautuu näin vaan normaaliin, että siinä kestää aikaa, että ihmiset palautuu. Ei vitsi oikeasti, tämä on ollut niin kuin silleen paras vuosi muuten mulla niin kuin taloudellisesti. Mä oon silleen, että hei, mä haluan mennä matkustaa, tehdä kaikkea kivaa. Ja sitten on vaan silleen, että okei, no, kai pitää. Kohta niin kuin Netflixin kaikki noi sarjat on käyty läpi, mutta hei, ei voi oikein mitään tälle asialle. Mikä sai sut ennen kuin sä lähdit politiikkaan, mikä sai sut just niin kuin siihen, että okei, nyt mä aion tehdä politiikkaa? Sä menit niin kuin monesti moneen aktivismin kautta, päädyit erilaisiin tilanteisiin ja tapahtumiin vetämään tietynlaista roolia, aika iso rooli, niin kuin esimerkiksi Black Lives Matter ja tällaisissa paikoissa. Mutta mikä oli se, oliko sulla joku tietty semmoinen juttu, että hei, mun pitäisi nyt varmaan tehdä politiikkaa? No varmasti sulle tuli tosi moni kysymään silleen, että hei, haluatko tulla meidän puolueeseen? Vaikutat ihan hyvältä tyypiltä. Hyvä, tiedätkö, näytät hyvältä ja sit sä oot tosi sanavalmis. Kiitos. Ja tosi älykäs ja tosi nuori, tiedätkö. Kiitos. Niin. No siis, sehän mähän aluksi tein tällaista journalistista kamaa. Mä tein juonsin, tein tällaisia pieniä haastatteluja ja muita. Mä en tuonut mitenkään mun mielipiteitä julki.
Sitten vähitellen tuli nämä leikkaukset, tuli tällaiset ihmisoikeusasiat. Mä toin niin kuin sitä mun omia ajatuksia, omia mielipiteitä auki. Musta tuli aktivisti. Mä otin asioihin kantaa. Olin mielenosoituksissa, järjestin mielenosoituksia, puhuin niistä somessa. Ja sitten se vaan tuli sellainen step, että mä haluan ottaa nyt seuraavan stepin ja mennä ihan päätöksentekoon tekemään niin kuin konkreettisesti näitä asioita. Mutta mä oon varma, että jos niin kuin, silloin kun mä pääsen... Ja kun? Joo, katsotaan. Musta tulee kaupunginvaltuutettu, niin se mun aktivismi ei missään nimessä mene musta pois. Mut tulee näkemään niin kuin mielenosoituksissa puhumassa niistä oikeuksista. Että usein me nähdään, että vaalien alla kaikista tulee tosi niin kuin aktivisteja. Kaikki on kaikissa mielenosoituksissa. Mutta se, mitä muussa ihmiset on nähnyt, on se, että mä oon niin kuin tehnyt tätä aktivismin työtä niin kuin monta vuotta. Et mä aloitin joskus 13-14-vuotiaana, mut nähtiin niin kuin mielenosoituksissa puhumassa niin kuin ihmisoikeusloukkauksista tai muista poliittisista ongelmista tai yhteiskunnan epäkohdista. Et se niin kuin tulee jatkumaan myös vaalien niin kuin jälkeenkin. Että se ei ole niin kuin missään nimessä sellaista, että niin kuin, okei, nyt vaalit loppuvat. Mun pitää tehdä tämä, koska tämä kuuluu mun hommaan, vaan niin, että se on että, sinä että persoonana. Mä kalastaisin äänestäjiä. Ja siis mullahan on se, että nyt esim. On ollut pari miekkaria, missä mä en ole vaan halunnut puhua, koska se näyttää niin sellaista, niin kun, koska mä vihaan erityisesti sitä, että ehdokas on feikki. Ja sitä, että hän tekee niin kun, joka ikisen liikkeen, mitä hän tekee, niin on tarkoitus saada niin kun, kalastaa äänestäjiä. Ja se on sitä, mitä minä ja mun tukitiimi ja mun kampanjapäällikkö ei haluta. Me halutaan, että se, mitä mä oon tehnyt... Se alentaa sun brändiarvoa tietyllä tavalla. Ja tavallaan, että me halutaan jatkaa sitä, mitä mä oon tehnyt vuosia. Ja sen takia mä niin kun, parissa mielenosoituksessa en halunnut puhua, koska... Sinne vaan meni kaikki puhumaan niin kuin tavallaan, että joo, ongelma, tämä on iso ongelma ja minä tuen teitä. Niin se vähän vaikuttaa feikiltä. Ja nimenomaan oli tämä uiguurien miekkarit, niin itse uiguuriyhteisöstä niille tuli sellainen fiilis, että sitä asiaa ei oteta oikeasti vakavasti, vaan sinne mennään puhumaan, koska vaalit on lähellä. Niin, tuo on varmaan ongelma niin kuin kaikissa noissa asioissa. Ja... Joo, että... Kyllä, kyllä. Mutta mun mielestä niinku yksi syy, mikä erottaa sut niinku muiden joukosta on silleen, että kun sä puhut, niin sä puhut jotain fiksua. Sä tuot jonkun uuden näkökulman siihen asiaan. Kiitos. Tiedätkö, niinku, et mä oon nähnyt tosi paljon ihmisiä, kun oon elänyt vähän pidempään tässä maailmassa. Niin mä oon nähnyt tosi paljon ihmisiä, et, jotka haluaa, ne vaan puhuu vaan sen takia, että ne pääsis puhumaan. Mutta mun mielestä fiksuus tai viisaus on siinä, että okei, mulla ei ole mitään lisättävää, so I'm just gonna be quiet. Kaikki on sanottu, mitä tästä pystyy nyt sanoa. Okei, jos mulla tulee jotain mieleen, niin mä sanon. Ei puhuta ympäripyöreästi. Tai jos sä et niinku ymmärrä jostain asiasta, niin sit vaan käännät sen ja yrität selittää jotain muuta. Sehän on ärsyttävintä. Se on tosi niinku narsistista käyttäytymistä. Mieluummin vaan niinku... Antakaa mulle huomiot, please. Joo. Mieluummin sä vaan myönnät, että hei, anteeksi, mä en ole ottanut asiasta selvää. Mä otan seuraavaksi selvää ja tuun puhumaan tästä asiasta. Hieno esimerkki tässä on Joe Bidenin tämä Kamala Harris. Niin häneltä kysyttiin liittyen sitä... mikä hänen nimi on? Oliko se Breonna Taylor vai mikä se oli? Mä en ole ihan varma mistä. Mä en ole niin perillä. Joo. Mä oon jonkun verran perillä, mutta en kaikista. Joo, mikä se asia oli? Siis oli, kun hänet kanssa murhattiin justiinsa niin kuin ilman mitään konkreettista syytä. Ja hän oli siis musta amerikkalainen. Niin siitä keissistä kysyttiin, puhuttiin siitä oikeuskeissistä, niin Kamala Harris ei osannut vastata. Ja hän myös siinä, että hei, anteeksi, mä en osaa puhua, mä en ole ottanut asiasta selvää, mä otan nyt seuraavaksi selvää ja pyydän mun tiimiä ottamaan selvää ja mä yritän niin kun, ymmärtää asioista paremmin, siitä mä voin antaa haastattelun asiasta. Ja tossa ei ole mitään noloa eikä mitään pahaa. Me ollaan ihmisiä, niin kun, en mäkään tiedä kaikista poliittisista asioista, niin kuin täydellisesti, ja me ihmiset aina opitaan koko ajan lisää. Ja pitää aina myöntää, jos sä et osaa niin kuin puhua jostain, vaikkapa, mistä mä sanon, vaikkapa kapitalismista, niin se on okei sanoa, että anteeksi, tää ei ole mun
vahvaa osaamisaluetta, niin mä en osaa vastata kaikkiin kysymyksiin. Ja mun mielestä se tuo sellaista läheisyyttä sun ja sun kannattajien tai tuki-ihmisten niin kun, välille. Mm. Että ihmiset tietää, että okei, hän on oikeasti ihminen puhumassa tuolla, eikä mikään sellainen robotti niin kuin ympäripyöreästi selittämässä asioista. Meillä on sellainen niin kuin näkemys, että poliitikot ei saa vaihtaa niiden mielipiteitä. Mm. Et mun mielestä se on tosi hienoa, että jos joku ihminen uskaltaa vaihtaa mielipiteen, se on tosi rohkeeta, koska siinä käydään monta prosessia läpi. Siinä käydään sitä, että okei, meneekö toi noin? Okei, mä saatan olla väärässä. Hei, itse asiassa toi on hyvä, mun pitäisi ehkä olla tota. Se vaatii paljon rohkeutta. Niin vaatii. Ja jotenkin me ollaan niinku kulttuurina niin sellaisia anteeksi antamattomia. Varsinkin kun tulee politiikkoihin, että hei, sä oot vaihtanut mielipiteen, sä oot paska äijä, tiedätkö? Mitä mieltä sä oot tosta, että niinku, oot sä itse joutunut niinku vaihtamaan mielipiteitä? Tai... No siis, mähän olin alussa kokoomuslainen. Okei. Okay. Surprise! Mä en ole hirveästi puhunut tästä, mutta siis mä olin niin kuin about kuukauden, 2 kuukautta. Siis se johtui siitä, että mun perhe on äänestänyt aina kokoomusta, koska niillä oli, koska tavallaan niiden ystävät äänesti sitä. Ne ei tiennyt niin kuin paljon siitä, että mitä se puolue oikeasti ajaa. Mä olin siellä ja sitten, siis tää on ihan niin kuin joskus... 13-14-vuotiaana, ihan niin kuin jo kauan sitten, niin mä kävin siellä, mä olin about kuukauden. Mä en ollut vielä jäsen, mä halusin ensin niin kuin olla niissä tapahtumissa ja seurata, mitä siellä tapahtuu, mutta sitten jotenkin se niin kuin fiilis siellä oli sellaista, mitä mä en fiilannut, ja sitten kun mä oikeasti katoin, avasin sen puolueohjelman ja katoin, että mitä tämä puolue ajaa, mä olin silleen, missä mä oon, että ei ole mua. Ja siitä, mikä oli semmoinen ehkä isoin asia, mikä... Niinku... Ehkä talous. Ja ympäristöongelmat. Joo. Ja ehkä niinku maahanmuuttokysymykset. Koska kokoomushan äänestää tosi monissa maahanmuuttokysymyksissä samalla lailla kuin persut. Niin on monia asioita, mutta siis ne oli ehkä ne pääpointit. Niin sitten mä katsoin kaikkien eri puolueiden puolueohjelmia. Ja sitten päädyin Vassareihin ja Vihreisiin. Ja mä valitsin silloin Vihreät, koska mun mielestä silloin Vihreät otti ympäristöongelmat paljon paremmin esille. Ja mä oon niin kuin Vasemmistoliiton kanssa melkein kaikista asioista samaa mieltä, niin taloudesta kuin ihmisoikeuskysymyksistä tai muistakin. Eli mä oon kun Vihreissähän on kans niin kuin, se on aika laaja se... se näkymä siellä, että meillä on paljon niin kuin, ihmisiä, jotka on esim. Talouden kannalta oikealla, ne on sellaisia niin kuin, sinivihreitä niin sanotusti, mutta mä itse olen niin kuin, todella punainen, eli niin kuin, vasemmalla vihreissäkin. Mä sitten päätin silloin ottaa vihreät, koska mun mielestä vihreät otti ilmastonmuutoskysymykset vakavissaan, ne otti ihmisoikeuskysymykset vakavissaan, ja se näkyi niin kuin siinä äänestyksessä ja puolueohjelmassa tosi konkreettisesti. Se heijastaa tai puhuttelee sua kaikista eniten. Ja ympäristöasiat, miten sä näet, että missä me ollaan niin kuin Suomi ja näissä ympäristökysymyksissä, sun mielipiteet? Suomi on niin kuin... Suomi voisi tehdä paremmin. Suomeen halutaan tehdä nyt maailman niin kuin parasta tai vahvinta ilmastolakia. Ja tämä on nuorten itse asiassa tällainen aloite, mikä on hienoa kuulla, että taas tässä konkreettisesti kansalaiset, on, niin kuin, kansalaiset ja nuoret on vaikuttamassa asioihin. Nykyinen hallitus on ottanut tosi hyvin ilmastonmuutoksen niin kuin vakavissaan verrattuna muihin niin kuin, hallituksiin, mutta totta kai parantavaa olisi. Jos me halutaan niin kun se 1,5 niin kun asteen tavoite, niin meidän pitää ottaa vähän isommat askeleet kohti sitä. Ja mun mielestä Suomi on niin kun hyvällä mallilla, mutta meillä olisi kyllä lisää parannettavaa. Me voitaisiin ottaa niin kun asiat vähän vakavemmin ilmastokysymyksissä, mutta toisaalta mä ymmärrän, hallituksessa on puolue, joka... Tosi monista asioista, maatalous, niin kuin, tuki ja turvehommista on niin kuin, paljon eri mieltä, mitä esim. Vihreät ja vasemmistoliitto on. Tai
SDP jonkun sortin kanssa, niin kuin SDP on kanssa tosi hajanainen, että siellä on kanssa niitä hyviksiä ja sitten kanssa niitä, jotka niin kuin äänestää aika samalla tavalla kuin keskusta tai kokoomus. Mm. Mitä sä muuttaisit niin kuin ilmaston kannalta, että jos sulla olisi mahdollisuus vaikuttaa johonkin tiettyyn asiaan niin kuin totaalisesti, niin mikä olisi semmoinen number one issue? Sä muuttaisit tai koet, että ihmiset, niin kuin, niiden pitäisi keskittyä siihen tai niin? Mm. No ehkä Suomi tavallaan, jos me katsotaan EUn kannalta, niin mä haluaisin, että Suomi puhuisi näistä ongelmista vielä vahvemmin. Ja toisi sitä esille, ja Suomi voisi olla oikeasti kärkimaa ilmastokysymyksissä, koska Suomessa on niin paljon osaamista ja teknologian ymmärrystä, jonka avulla me voidaan jakaa maailmaan niin kuin, osaamista, ja jonka avulla maailma pystyisi ymmärtämään, että hei, on olemassa myös tällainen kestävä talousvaihtoehto. Suomen kannalta mua erityisesti ilmastonmuutoskysymyksissä kiinnostaa ihmisoikeus. Näkökulma, niin ehkä mä haluaisin niin kun tuoda tavallaan kehitysavun kannalta, niin toisin niin kun justiinsa niissä maissa, joissa ilmastonmuutos näkyy jo nyt tällä hetkellä konkreettisesti, niin sinne ehkä enemmän tukea. Mm. Ja niin kun, tukea ja sellaista, vietäisi sitä osaamista. Mä en nyt missään nimessä sano, että jos on joku kehitysmaassa, niin niillä ei ole osaamista, koska tässä siitä tulee sellainen white savior ajatus, mitä näkee ihan sikana. Et yksi esimerkiksi on Angelina Jolie, joka on sellainen valkoinen nainen. Ja, näyttelijä, tosi kuuluisa näyttelijä. Joo, ja menee niin kun, valkoinen nainen menee niin kun auttamaan ihmisiä, koska ne on sellaisia pieniä raukkoja. Mm. Tämä on myös ongelma, mistä mä oon niinku puhunut, että sen pitäisi loppua, koska jos me puhutaan niinku Afrikka, niin ihmisellä on sellainen ajatus, että ne on kaikki sellaisia raukkoja, niillä ei mitään osaamista, ne on tosi niinku jäljellä kaikessa, mutta ei missään nimessä niillä. Siellä on niin paljon osaamista, siellä on ihmisiä, joilla on niin kuin tosi hyvä koulutustausta, siellä on lääkäreitä, opettajia, insinöörejä. Se, mitä ne tarvii, on tavallaan niitä juuritason, tai sellaisia, miten mä sanoisin, nyt mä en saa sitä sanaa, niin kuin, ei osaamista, vaan tavallaan tukea, tuoda sitä julki, tai että me voitaisiin tukea niitä itse paikallisia. Mahdollistaa tai tukea niitä itse paikallisia niin kuin rakentamaan sitä Afrikkaa. Eikä se, että me länsimaalaiset rikkaat maat mennään auttaa niitä raukkoja, koska ne ei osaa mitään ja ne on aina jäljessä. Myös sekin, että niillä on tosi paljon resursseja ja jotenkin se tuki aina tulee sellaisella, että joku tulee moikkaa sua, mutta se antaa litsarin sulle samalla. Joo, ja ottaa kuvan silleen, itse on siinä päähenkilönä ja sun ympärillä on niin kuin ne raukat lapset. Mm. Et tosi usein nähdään, siis mä oon nähnyt niin paljon kuvia siitä, että on yksi valkoinen ihminen keskellä niin kun muita, ja tavallaan se koko fokus menee siihen, että hän on vau, hän on se pelastaja, että ilman tätä valkoista ihmistä koko Afrikka olisi niin kun gone. Mutta voiko se olla silleen, että hän vaan halusi ottaa kuvan, että hän ei ehkä tarkoittanut sillä sitä? Mutta näkee niin paljon, että miksi sun pitää, jos sä haluat mennä auttamaan, miksi sun pitää ottaa kuva ja tuoda, ja silleen, että sä oot siinä keskellä se keskipiste tavallaan auttaja. Mutta eikö se ole myös osittain niin kuin näkemysasia, että okei, mä otan jonkun kuvan, ja sitten eri ihmiset tulkitsee sen eri tavalla. En mä vaan niin kuin sanon sen tälleen, että voihan olla joku henkilö, että silleen, että hei, nämä on ollut tosi kivoja nämä tyypit täällä, mä haluan ottaa yhteisen kuvan ja muistella sitä. Sehän voi olla noinkin. Voi olla, mutta mä ymmärrän, miksi sä näet sen tolleen, ja mullekin saattaa tulla samanlaisia fiilareita. Mutta siinä on se just ongelma, että tavallaan sä oot se keskipiste ja sä oot se pelastaja. Ja mitä me, siis tosi useinhan ollaan nähty, että länsimaista ihmisiä on mennyt sinne, ottanut niinku kaduilta lapsia itselleen, vaikka monissa Afrikan maissa on aivan älyttömän tiukka adoptiolaki just sen takia, että niitä lapsia ei nyt oteta jossain kadulta silleen, no niin, sä oot mun lapsi. Niin kuin omitaan ne. Et, tota ongelmaa näkee niin paljon, mutta nehän menee sinne tavallaan sellaisena niin kuin, minä menen auttamaan, maailmanparantaja sellainen. Mutta sit sä oot se on niin kuin lakien vastaista ja sä tavallaan siinä näkyy se, että sä meet nyt niin kuin tällaisena länsimaalaisena
valkoisena ihmisenä auttamaan raukkoja. Mm. Et, se asetelma siinä. Niin, se on se ongelma. Mm. Mieluummin täältä sä tuet esimerkiksi jotain järjestöjä, jossa on työskentelemässä niitä paikallisia. Ne ymmärtää ne kaikki yhteisön ongelmat, ne ymmärtää, miten se yhteisö tai yhteiskunta siellä pyörii. Ja ne on niitä, jotka pelastaa tai auttaa niitä ihmisiä. Eikä silleen, että joku täältä, joka on kasvanut completely niin kuin erilaisessa maailmassa ja olosuhteissa ja yhteiskunnassa, ja sä meet täältä esität jotain pelastajaa. Varmasti sitä löytyy tosi paljon. Ja myös ehkä se, että niillä on tosi paljon resursseja siellä, että jos auttais heitä niin kuin laitteistolla, että ne sais itse omistaa niiden omia resursseja. Nimenomaan. Niin kuin sinne tulee tosi paljon niin kuin ulkopuolelta, Afrikan ulkopuolelta eri maita hyödyntämään niitä resursseja, nimenomaan, koska niillä on niitä koneita, ja sitten ne antaa jonkun tosi pienen summan siitä verrattuna, mitä ne ottaa sieltä maasta irti. Niin. Et sehän on yksi myös isoja ongelmia. Jep, ja tavallaan esim. Näissä vaate, niin kuin hyväntekeväisyysvaatekeräyshommissa, ongelmana taas on se, että kun täältä menee isot kasat vaatteita sinne, niin kuin tavallaan ilmaiseksi, niin se on johtanut siihen, että ne paikalliset yritykset siellä on joutunut niin kuin tosi pahaan pulaan, mikä on taas, ja me ollaan taas niitä aiheuttajia. Se on kestävää taas, kehitystä. Niin, nimenomaan. Ja me ollaan taas niitä aiheuttajia. Jos me oltaisiin annettu niiden ihmisten kasvaa niin kuin hyviksi yrittäjiksi, sen myötä talous pyörisi ja kaikki niin kuin ongelmat pystyttäisiin ratkaistamaan. Mutta taas me täältä niin kuin tungetaan sinne kaikkea mahdollista. Ja oikeasti, me ei ratkaista niin kuin ongelmaa, vaan me hallinnoidaan sitä ongelmaa. Ja toisaalta myös kasvatetaan ongelmia, koska silloin ne itse paikalliset, niillä ei ole, niin kuin, tavallaan, ei ole järkeä niille edes perustaa mitään vaikka vaateteollisuutta. Ja silloin se koko talous kärsii siinä. Nimenomaan. Mitä mieltä sä oot siitä, kun jotkut puolueet, en mainitse nimiä, mutta on sanonut, että kenelläkään ei pitäisi olla yli 5 miljoonaa euroa niin kuin omaisuutta. Sen jälkeen kaikki ylimääräinen pitäisi mennä takaus yhteiskuntaan. Mitä oot sä miettinyt tätä asiaa? Tai onko toi tullut sun korville? Mä en ole kuullut. Okei, no mä kuulin. Ehkä voi olla, että mä oon väärässä, mutta on osa ihmisiä, jotka on sitä mieltä, että jos sulla on 5 miljoonaa, niin kaikki sen ylimääräinen pitäisi niin kuin mennä takaisin yhteiskunnalle. Mä kannatan progressi... Verotetaan rikkaita. Mä kannatan sitä. Okei. Okay. Siis mä kannatan progressiivista niin kuin verotusta. Eli niin, että mitä enemmän tuloja, niin sulta otetaan veroja enemmän, kun taas se, että jos sulla on vähän tuloja, niin sulta otetaan vähemmän veroja. Sen, kun me katsotaan Suomea, syy miksi Suomi on monissa asioissa kärkimaana koulutuksessa, terveydenhuollossa tai niin kuin muissa asioissa, niin se johtuu siitä, että meillä on niin kuin korkea veroaste, ja sen myötä me niin kuin, koska siitä mua ärsyttää, kun ihmiset valittaa siitä verosta, mutta kun me saadaan niin paljon verotuksesta takaisin yhteiskuntaan. Meillä on ilmainen koulutus, meillä on niin kuin, terveydenhuolto toimii, siis niin kuin, jos me katsotaan maailman niin kuin, skaalalta. Ja, terveydenhuolto toimii, meitä pidetään huolta, jos sä jäät työttömäksi, niin meillä on niin kuin, työttömyyskorvaus ja muita niin kuin, avustuksia. Ja tämän kaiken mahdollistaa nimenomaan se, että meillä on niin kuin korkea aste. Eli mä siis kannatan progressiivista veroastetta. Eli jos sä oot rikas, niin verotan sulta enemmän. Sä oot, tai sun juuret tulee Afganistanissa. Millainen, sä oot laittanut tätä. Niin, eli sun juuret tulee Afganistanista. Joo. Ja millainen suhde sulla on ollut Afganistanin kanssa? Haluatko sä joskus... Tai niin, jotkut haluaa palaa... Haluatko puhunut... ottaa presidentiksi? Niin, tai siis jotkut haluaa... Mä oon kuullut joiltain afganistanilaisilta ystäviltä, että ne haluaa palaa takaisin kotimaahan. Ne toivoo, että se on sellaisessa kunnossa. Millainen suhde sulla on siihen? Mitä sun näkemykset ja ajatukset varmasti käy mielessä? Joo. No siis, mä koen enemmän niin kuin olevani suomalainen, joka on kahden kulttuuriin kasvatti. Ja tavallaan mun juuret on Afganistanista ja mä oon ylpeä siitä. Ja se mun suhde sinne
on sellainen tavallaan, että mulla on sukulaisia siellä, mutta mä en niin kuin näkisi itseäni siellä asumassa ja muuttamassa maailmaa niin kuin siellä, koska se... Sä kyllä tiedät, mitä me tarvitaan, että mä oon kasvanut koko elämäni täällä. Joo, niin mulla on sama. En mä pystyisi asumaan Bangladesissa. Se on vaan niin erilaista se maailma. Mutta se on kiva käydä siellä. Joo, se side, mikä sulla on niin kuin täällä Suomessa, niin sitä ei ole Afganistanissa. Tai sulla Bangladesissa. Bangladesissa, en mä tiedä. Suomen sijamuodot on vähän mitä on. Mutta pointtina vaan, että sä et näkisi, että sä haluaisit... Niin, niin kuin... että mä en näkisi kyllä itteeni siellä... Niin kuin siellä vaikuttamassa politiikassa tai muulla, koska taas tässä on se, että mä en ymmärrä sen, niin kuin mä en ole asunut siellä. Mä en ymmärrä, miten niin kuin arkipäivän elämä toimii siellä, koska kun taas täällä Suomessa mä tiedän, miten arkipäivän elämä toimii, mä oon opiskellut täällä, mä tiedän, mitä ongelmia koulutuksessa on, mä osaan vaikuttaa niihin asioihin. Et mä en näkisi itteeni sellaisena, että nyt länsimaasta mä menen nyt sinne pelastamaan maailmaa, että mieluummin annan sen niinku niille ihmisille, jotka niinku, niillä on osaamista, niillä on ymmärrystä siitä yhteiskunnasta ja ni tietää parhaiten, niinku, miten muuttaa sitä maailmaa siellä tai yhteiskuntaa. Tuo on kyllä ihan fiksua, koska se, että sä oot jostain toisesta paikkaa, vähän niin kuin me puhuttiin aluksi niistä henkilöistä, jotka ei kuulu vaikka vähemmistökulttuuriin tai mitä noita, yhteisöihin. Jos mä päätän toisen vähemmistön asioista, niin mä voin tehdä, tai hyvin todennäköisesti teen virhearvioita, niin sä saattaisit tehdä virhearvioita Suomessa kasvaneena. Sulla on tietty käsitys, että millainen yhteiskunnan pitäisi olla ja miten se toimii ja niin edelleen. Mutta siellä taas Afganistanissa tai jossain muissa maailmassa, niin kun niillä saattaa olla ihan erilaiset normit niin sanotusti, mitä ne pitää niin kuin normaalina ja oikeina asioina. Normit, tavat, asiat, mitkä niillä on normaaleja tai asiat, jotka on mulle normaaleja, ei välttämättä ole siellä. Ja tavallaan se ymmärrys, mitä mulla on sieltä, niin on voi olla niin kuin täysin erilainen, mitä niillä on. Ootko seurannut kuitenkin politiikkaa tai seuraatko Afganistanin politiikkaa? Joo, kyllä mä siis... Nämä kaikki pää isommat headlines. Joo, niitä mä kyllä seuraan, mutta en mä mitään niinku niitä arkipäivän poliittisia vaikutuksia katso tai päätöksiä. Et, no, tällä hetkellähän Afganistanin turvallisuustilanne on niinku tosi, se näyttää tosi huolestuttavalta. Muutama päivä sitten oli jossain yliopistossa. Oli, siis pari viikkoa sitten oli tällaisessa koulukeskuksessa. Se oli, siellä oli niinku yläaste ja sitten lukio muistaakseni. Ja sitten tällaisia kursseja, niinku, vähän niin kuin avoin kurssi, mitä voi aina opiskella. Niin sinne, siellä oli tällainen räjähdys ja hyökkäys. Ja sitten tämän viikon maanantaina oli... hyökkäys yliopistoon, Kabulin yliopistoon, ja nimenomaan, mikä se on, niin kuin, politiikan tutkimus, niin siihen tiedekuntaan mentiin, ja niin kuin, murhattiin suuri osa niistä opiskelijoista, ja tänään niin kuin, hyökkäys tapahtui tällaiseen tosi menestyvään, ja lahjakkaaseen uutisankkuriin, joka niin kuin, puhui siitä niin kuin, yhteisöllisyydestä, siitä, miten me kaikki ollaan samaa ja niin kuin, yhtä kansaa, niin hänet kanssa tapettiin tänä aamuna. Okei, ja se syyn oli just sitä, että tämä uutisankkuri... Jotenkin, siis mun mielestä pelätään sitä. Siis jotenkin niin kuin Afganistanissa monet niin kuin näistä... Mä nyt haluan hirveästi niin kuin, mennä sinne, koska mä en tiedä kaikkea, mutta sellainen käsitys mulla on, että ne siellä halutaan niin kuin, polarisoida sitä yhteiskuntaa älyttömän paljon ja siitä, että vihataan eri etnisiä ryhmiä tai niin kuin, muita niin kuin, yhteisöjä. Ja sitten kun tulee tällaisia ihmisiä, jotka puhuu siitä, että hei, meillä on yhtä kansaa, meidän pitää niin kuin, toimii yhdessä ja yhdessä ollaan niin nimenomaan. Niin sitten paremmin. Sellaisia ihmisiä, ne vaan niinku kaikki one by one, ne vaan tapetaan. Ja just nythän government, Afganistanin hallitus teki tällaisen
peace agreement, tällainen rauhansopimuksen Talibanien kanssa, ja 5000 vankia, siis talibaneet vapautettiin, ja sen myötä kanssa turvallisuustilanne on vaan niin kuin mennyt pahemmaksi. Okay. Ja siis se on niin kuin, että mitä mäkin olen kuullut mun niin kuin sukulaisilta, niin mun sukulaisia kanssa opiskelee siellä Kabulin yliopistossa, niin joka aamu, kun ne menee opiskelemaan, niin ne ei tiedä, tuleeko ne enää elävänä takaisin. Joo. Ja tavallaan siellä, niin kuin, mitä mä oon kuullut mun sukulaisilta, niin siellä on vaan sellainen ajatus, että se on jotenkin normalisoitunut. Että ajatellaan, että okei, tänään oli tämän perheen vuoro, ne menetti yhden, seuraavaksi on seuraavan ja sitten tulee mun vuoro. Että se on vaan niin kuin... Se siitä on tullut niin normaaliin, että ihmiset on vaan tottunut siihen, joo, mikä on tosi surullista, että kenenkään ei pitäisi tottua tollaiseen ajatukseen. Nimenomaan, ja sitten mä luulen, että Miina on tossa. mistä me puhuttiin? Puhuttiin siitä, että ihmiset on tottunut siihen, että jatkuvasti niin kuin menehtyy noita henkilöitä. Joo. Elikkä tosi useinhan siellä ajatellaan just sitä, että vuorotellen one by one jokaisesta perheestä menetetään joku. Ja siitä, mitä mun sukulaisetkin on sanonut, niin ne tavallaan hyvästelee joka aamu omia rakkaitaan silleen, että sä et välttämättä palaa tänään kotiin. Et siitä on tullut niin osa arkielämää. Oletko sä kuullut, että mitä näille... Nytten tehdään, että onko niin kuin noita turvatoimenpiteitä niin kuin lisätty paljon enemmän. Ei sekään ole, niin kuin, se on raskasta kaikille. Siis puhutaan siitä, että niitä lisättäisiin, mutta siis en mä osaa sanoa. Et se tilanne näyttää niin huolestuttavalta, että siis en mä osaa sanoa, että niin kuin vaikuttaako se nyt mitenkään tämä rauhansopimus, niin sanottu. Et onko se vaan niin kuin semmoinen, mitä paperi, mihin ollaan niin kuin allekirjoitettu mutta käytännössä ketään. Tilanne on sama. Niin. Et sitä ei voida tietää. Ja tavallaan niin kuin, siis nämä kaikki räjähdykset, pommiskut ja muut, siitä on tullut niin normaalia siellä, että niin kuin, siis alussahan kun niitä... Mitä ne on? Niiden niin kuin pistolien ääni tuli, kun siellä... Laukausäänet nimenomaan. Kun niitä niin kuin opiskelijat kuuli, niin aluksi näytteli, että toi on joku sellainen... Että ne ei pelästynyt sitä, koska se tuntui vaan niin normaalit, että okei, ehkä jossain tuossa meidän kadulla on tapettu joku taas. Niin. Mutta sitten, kun niitä laukauksien ääniä tuli koko ajan enemmän, niin sitten ihmiset alkoi vasta huolestua. Mutta sitten, kun mä ajattelen täällä, yhdessä niinku, tästä Hank beep, toi auton... Tööttäys, niin. Kun yhdessä siitä ihmiset tulee sille apua, mitä tapahtuu. Että siellä jotenkin, niinku, siitä on tullut niin osa arkielämää, että ihmiset ei pelkää niinku, mistään. Räjähdyksen äänestä tai muista. Sä oot tosi aktiivinen, niin kuin, ei pelkästään Afganistanin politiikasta, mutta ylipäätänsä niin kuin ympäri maailmaa sä seuraat aktiivisesti. Mitä, niin kuin, mitkä on sellaisia niin kuin, kohteita, mihin sä oot paneutunut, perehtynyt enemmän, tai missä sä näet, että pitäisi... Mitkä on sellaisia asioita, mihin sä, mitkä on tullut pistänyt sulle... Pistänyt silmään. Uiguurien asia on esimerkiksi yksi asia, mikä on tullut tässä keskustelussa aikaisemminkin ilmi. Joo. Eli mun mielestä nyt koko maailman yksi suurimpia niin kun häpeän aiheita on tämä uiguurien keskitysleirit. Me puhutaan siitä, miten niin kun, holokausti, siitä puhutaan, että never again, että sitä ei tule ikinä tapahtumaan. Mutta just nyt tällä hetkellä miljoonia uiguureja... Niin kun, heitetään niihin keskitysleireihin, pakotetaan syömään sianlihaa, pakotetaan juomaan alkoholia, pakotetaan kääntymään toiseen uskontoon. Ja se tilanne on aivan älyttömän häpeällistä. Ja se on niin kuin, Suomen kannalta häpeällistä on se, että täällä, on, niin kuin, täällä pystytään niin kuin, vakoilla niin kuin, näitä ihmisiä. Ja mulla on uiguuri-ystäviä, jotka esimerkiksi, ne on kokenut sitä
vakoilua, pakolaisvakoilua siten, että niille on tullut jotain outoja soittaja, jossa ollaan sanottu, että hei, saaks mä, missä sä asut tai muuta. Et joka, ja nehän ei, nämä uiguuriyhteisö täällä Suomessa, nehän ei, niillä ei ole mitään tietoa omista läheisistä, ja jos niillä on, niin ne ei missään nimessä voi soittaa sinne. Niin, koska se kaikki, trackataan. Joo, ja kaikki, niin kuin, kaikkea salakuunnellaan, erityisesti uiguurivähemmistöjen niin kuin, toimintaa. Ja se on asia, mikä tarvii mun mielestä just nyt aivan älyttömän paljon huomiota, ja tähän asiaan oikeasti pitää tehdä jotain. Mut kun Kiina vaikuttaa niin moniin asioihin, että ihmiset ei ehkä niin kun... Se ei ole tarpeeksi tärkeä asia, kun joo, miettii, että mitä joutuu luopumaan joo, itse. Niin, että siinä on justiinsa, musta tuntuu, että niin kun näillä maailman mailla on justiinsa se ongelmana, että kun Kiinalla on niin iso rooli maailmanpolitiikassa ja se valta, mitä sillä on, että ei välttämättä uskalleta puhua niistä ihmisoikeusloukkauksista, mitä tehdään siellä. Mä uskon tietysti, että kun katsoo historiaa, niin näkee, miten niin kuin uudet imperiumit niin kuin nousee ja vanhat laskee tai niin edelleen. Et jatkuvastihan valta on semmoinen asia, mikä ei pysy yhdessä paikassa, että se pikkuhiljaa vähenee jostain paikasta ja nousee toisessa paikkaan. Niin mä veikkaan, että me ollaan menossa sellaiseen aikakauteen, että Kiinassa tulee uusi niin kuin maailman hallitsija. Niin, uusi USA. Ja USA nyt, jos me katsotaan, niin ne jatkuvasti niiden, niin kuin, ne vaan menee rappiolle Trumpin myöten, tiedätkö? Että ne ei pysty mitenkään pitämään niiden taloutta kasassa. Ja jatkuvasti niin kuin, Kiina on ostanut myös Suomestakin tosi paljon niin kuin metsää, ja Kiina investoi maailmaan tosi paljon ja omistaa eri asioita. Ja tavallaan se, että täälläkin monet yritykset vie omia yrityksiään niin kuin justiinsa Kiinaan ja muualle. Niin kuin tuotannon puoli. Niin, nimenomaan. Ja mitä ollaan nähty, niin monissa näissä maailman niin kuin, yrityksistä, menestyvimmät yritykset, niin suurin osa niistä on uiguureja, jotka siellä työskentelee tosi huonoissa olosuhteissa. Ja siis on... Orjatyövoimaa. Niin joo, ja aivan älyttömän käsittämätöntä, että it's freaking 2020. Okei, tämä 2020 oli niin paha. Niin. Mutta siis sä ymmärrät, mitä mä tarkoitan. Niin kuin it's freaking 2020 ja vieläkin tapahtuu. Yeah. Sitten Palestiinan oikeudet, se miten tavallaan huono tilanne niiden koko tämä koko Israel vs. Palestiina tappelu tai riita tai sota tavallaan, mistä puhutaan. Se on aivan älyttömän niin kuin, huolestuttavaa se, miten niin kuin, siitä kärsii nimenomaan ne tavalliset kansalaiset ja nuoret lapset. Ja nimenomaan just niin ne kaikki tavalliset kansalaiset, jotka siitä... Huomaatko, että monessa näissä niin kuin, kaikissa asioissa niin kuin, mulle henkilökohtaisesti toi Burman rohingyjen tilanne on ollut sellainen, tiedätkö, mikä... siitä ei puhuta ollenkaan. Ja siinäkin vaikuttaa Kiinan toi, mikä se olikaan, politiikka, koska noi Kiina vähän niin kuin sallii sen. Rohingat, ne asuu sellaisessa paikassa, missä on niin kuin paljon maakaasua. Niin sitten nämä Burman nämä buddhalaiset, niin ne haluaa ajaa ne pois sieltä, jotta ne saa ne alueet, missä on maakaasua, ja sitten Kiina saa siitä niin kuin ison varoja osan. Varoja ja muita. Joo, ja sitten... Kun Kiina ei sano mitään ja on niin kuin hyötyy siitä, niin sitten se on tälleen. Mutta kaikissa näissä keisseissä, missä tapahtuu näin isosti vääryyttä, huomataan se, että siinä on sellainen valtio sen takana, jolla on tosi paljon rahaa ja valtaa. Israel, maailman niin kuin vahvimmista kansoista tai valtioista, mitä on Kiina ja sitten USA myös. Mutta jotkut sanoivat, että se on osittain sen takia, että ne on niin kuin korkeassa asemassa, koska ne hallitsee muita. Mutta toi on tosi ikävää. Ikävää. Ja sitten myös ihmiset miettii sitä, että kuinka paljon mä oon, tiedätkö, mua vaan kiinnostaa minä ja mun perhe. Kuinka paljon mä haluan pistää itteni epämukavuusalueelle, vaan sen takia, että toiset sais olla vapaana. Tai silleen, toi on tietyllä tavalla itsekästä ajattelutapaa. Varmasti on Kiinassa moni niin kuin, ihmisiä, kiinalaisia, jotka ei ole uiguureita ja haluaisi tehdä asialle jotain, mutta se on silleen, että kuuntele, mä haluan mennä itse tonne. Joo, nimenomaan. Niin. Että tavallaan niiden oma niin kuin, elämä on sitten riski, niin kuin,
riskeerattuna, että jos ne puhuu niistä ongelmista. Ja kaikissa näissä niin kuin sodissa ja muissa niin kuin ongelmissa kärsii tavalliset ihmiset, mikä niin kuin... Et tänään kiusataan noita, mutta joku päivä se tulee sun luo. Joo. Siis ymmärrätkö, tai siis sä ymmärrät sen, että tässä niin kuin puhutaan valtioiden kesken, valtion niin kuin päämiesten tai naisten kesken niin kuin näistä sopimuksista tai asioista, mutta siitä, niistä sanoista kärsii ne tavalliset kansalaiset, johon niin kuin, joiden keskuuteen niin kuin, muodostetaan sitä jakautumista. Ja se on niin kuin, se ärsyttävin asia ja se, mikä koskettaa niin kuin, erityisesti mua. Mm. Oletko kuunnellut Snowdenin juttuja tai niinku podcasteja, missä Snowden on ollut vierailuna? En ole. No siinä itse asiassa tuli vaan mieleen, että se puhuu, se on Joe Roganin, mä itse niinku seuraan tosi paljon Joe Roganin podcastia, niin siinä se on ollut vieraana. Ja siinä se kertoi sellaisen asian, että Patriot Act, minkä perusteella USA sai niinku luvan, virallisen luvan, tai CIA ja FBI, että ne saa kuunnella ihmisten niin kuin puheluita ja tällaisia asioita, niin sen tarkoitus oli, että ne estäisi terroristi-iskuja, mutta ne ei ole pystynyt mitenkään todistamaan yhtäkään sellaista, että missä sitä on käytetty silleen, että pystyttäisiin estämään näitä asioita. Mutta näiden pelojen pelottamisen avulla niin kuin saadaan kansalaisilta sellaisia oikeuksia, mikä ei välttämättä ole aina niin kuin kansalaisten hyödyksi. Nimenomaan. Karu paikka. Mitä sä tekisit, jos sulle olisi taikasauva ja sä pystyisit tehdä jotain maailmalle? Joku yksi toive, sä saisit niin kuin toteuttaa yhden toiveen, niin mikä se olisi? Saako olla sellainen, niin pitääkö olla joku tietty ongelma, mikä nyt on? Vai voiko olla joku... Okei, tehdään yksi sellainen tietty ongelma ja sitten yksi sellainen... Niin kuin, laajempi. Joo. No, aloitetaan siitä laajemmasta. Niin ensinnäkin mä poistaisin niin kun kaikki sodat ja tavallaan, että ei ole mitään aseita, vaan kukkia. Ja sitten niin kun yhdessä on sellaista niin kun One Nation, jotka edistää asioita ja jotka tekee kestävää taloutta ja miettii kaikkien ihmisten hyväksi, eikä ole sellaisia suurvaltoja, jotka niin kuin ohjaa koko maailmaa ja maailmanpolitiikkaa. Ja sitten se toinen, missä yhtä asiaa mun pitäisi niin kuin muuttaa paremmaksi. Tällä hetkellä, tai vaikka en tiedä, sanoisinko mä ilmastonmuutos vai uiguurien tilanne, koska uiguurien tilanteesta ei niin paljon puhuta, mutta kun se ongelma on aivan älyttömän iso ja häpeällinen, niin... Mä ehkä ottaisin sen uikurien tilanteen. Mitä olisi semmoinen yksi asia, minkä sä muuttaisit niin kuin Suomen politiikassa tai Suomessa yhteiskunnassa? Ja tää on semmoinen asia, mikä... Niin, että mikä olisi semmoinen yksi asia, minkä sä muuttaisit koko Suomen tilanteessa? Saanko olla kaksi? Okei, no annetaan sulle kaksi, koska sä pyysit. Joo, siis ensinnäkin mä kaikki tällainen rakenteellinen rasismi totta kai pois... ei katsota ihmisiä niin kuin rodun tai värin perusteella, vaan osaamisen perusteella. Ja toinen on niin kuin naisten ja miesten välinen epätasa-arvo, niin poistaisin sen. Mitä siihen niin kuin liittyy esimerkiksi tämä naisten ja miesten pay gap, palkkaerot? Se ja sitten se, että miten naiset kokee työmarkkinoilla syrjintää sen perusteella, että ajatellaan, että no okei, hän niin kuin 5 vuoden päästä tulee raskaaksi ja niin kuin, perustaa perheen. Joo, ja perustaa perheen ja ei ole niin kuin mukana tässä työssä, niin mieluummin otan tämän miehen tästä, tai mies oletetun, niin sen poistaisin. Nämä on tosi niin kuin tällaisia ihmisoikeus. Joo, huomaa, että mistä on kyse. Onko sulla jotain vielä, mistä sä halusit keskustella? Jotain, mitä ei tullut ilmi tai esille? Halutaanko puhua mun tätä tulevaisuudessa, että mitä mä haluan opiskella ymmärrys? Niin. Sä oot niin nuori ja sä puhut niin aikuismaisesti, että se on melkein unohtaa, että sullakin on tulevaisuus. mikä on sun tulevaisuuden
niinku toiveet, mitä sä teet tulevaisuuteen? Mitä susta tulee isona, niin sanotusti? Joo, tosiaan. Mä oon nyt siis abi Kulosaaren yhteiskoulun lukiossa yhteiskunta- ja talouslinjalla. Tosi pitkä, mä tiedän. Mutta siis mä valmistun toivottavasti nyt keväällä, ja sitten sen jälkeen katsotaan, onko me silloin kaupungin valtuutettu vai en. Toivottavasti. Kiitos. Sitten mä haluaisin opiskella politiikkaa ja viestintää Helsingin yliopistossa ja jatkaa tätä niin kuin yhteiskunnan vaikuttamista. Nimenomaan ja sitä, että teemoissa. Ja sitä, että mä puhun niin kuin näistä ongelmista. Se on tavallaan tavoite ja sit, missä mä haluaisin niin kuin tehdä työtä. Siis mähän en ole ihan varma, että haluaisin niin kuin mun koko loppuelämän tehdä tällaista julkista työtä. Et jos mä en jaksa sitä, niin mä ehkä teen jotain niin kuin työtä, asiantuntijatyötä jossain ministeriössä tai YK:sta jossain. YK:han on yksi mun niin kuin unelma ammateissa, missä mä voisin tehdä työtä, niin YK:ssa, jos niin kuin rauhanneuvottelijan tai jotain. Mm. Koska tavallaan YK:n kautta me tultiin Suomeen, niin mä sain tavallaan tämän mahdollisuuden rakentaa mun elämässä tällaisen, mitä se on YK:n avulla. Niin olisi kiva antaa jotain takaisin. Joo, mä uskon, että sä sopisit täysin sinne ja mä toivon, että sä pääset sinne, koska musta tuntuu, että se olisi just semmoinen oikea paikka, mihin Kiitos. Mä näkisin, että sä sopisit tosi hyvin. Onko vielä jotain muuta, mitä sä haluat tuoda tähän? Sä oot nyt menossa vaaleihin. Joo. Mikä onko sulla vielä vaalinumero? Ei ole, ne tulee sitten keväällä vasta. Okei, ne tulee vasta silloin. Mutta Helsingin alueella? Helsingin alueelta kyllä, vihreiden listalta. Yes. Ja jos tulee kysymyksiä liittyen mun ajatusmaailmaan tai asioita, mitä mä haluan edistää, niin voi laittaa IG:n viestiä @sahrakarinen. Yes, ja kaikki tiedot, mitä Zahraan liittyy, niin löytyy sitten meidän YouTuben siinä infoboksissa tai mikä siinä on. Ja mä toivon, että sä pääset sinne. Mun mielestä olisi tosi huippu ja se olisi myös tosi hieno tarina, että pakolainen tai tullut Suomeen pakolaisena, aktiivinen niin kuin Suomen yhteiskunnassa, haluaa vaikuttaa ja niin nuorena. Joo, siis mun kampanjapäällikkö, hän sanoo, että toihan on ideaalinen tilanne ja hän siis uskoo tosi vahvasti. Hän on siis kans tosi hän on yksi tunnetuimmista suomalaisista aktivisteista, mutta hän ei halua julkisesti sanoa, että kuka hän on, että hän on mua niin kuin tukemassa. Mutta siis sä varmasti tunnet hänet. Okay. Niin hän kertoi mulle, että niin kuin ideaali tilanne ihmisten keskuudessa on just niinsä se, että aloitetaan just niinsä aktivismista ja silleen otetaan seuraava steppi kohti päätöksentekoa. Et katsotaan, toteutuuko se vai ei. Joo, mä toivon, että oikeasti toteutuu, koska sussa on johtaja ja tämmöistä yhteiskunnan vaikuttamisen niin kuin materiaalia ja tosi älykäs. Ja toivottavasti kaikki menee hyvin. Ja kiitos. Tänne voi sitten aina tulla, että jos tulee jotain, että hei, mä haluan puhua tästä asiasta ja päästä niin kuin avautumaan, niin tää on se paikka, mihin sä oot aina tervetullut. Kiitos. Kiitos, että tulit tänne. Kiitos. Kiitos Zahra haastattelusta. Ja tosiaan, Zahra on asettumassa 2021 kuntavaaleissa ehdolle Helsingin piirissä, joten Zahraa voi äänestää. Kiitos ja onnea menestystä tulevaisuuteen!